hyökkäjä on tarttunut puolustautujan oikeasta kädestä kiinni. Tartutaan toisella kädellä tuolta kämmenestä kiinni. Nostetaan se vähän ja samalla kierretään vartaloa, jolloin toi ote irtoaa. Vaikka voimaero olisi ja painoero kuinka suuri, niin tämä on kuitenkin edullinen aina puolustautuja. Hyökkäjä on tarttunut kurkusta kiinni. Otetaan vasemmalla lailla askel taakse. Käsi hyökkään käsien päälle. Kierretään vartaloon jakareen. Tekniikka perustuu siihen, että puolustautujan olkapää kääntää hyökkäjän ranteen sellaiseen asentoon, että tuota otetta ei voida pitää. Hyökkäjä on tarttunut kurkusta kiinni takaa. Otetaan askel eteen vasemmalla jalalla. Oikea käsi ylös. Täällä on käännös. Askel taakse ja karkuu. Jälleen olkapää on se, joka irrottaa tämän otteen. Vyötärote edestä. Jalka hyökkää jalkojen väliin. Käsi tuonne hyökkäjän nenän alle. Työnnetään siitä nenästä taaksepäin. Hyökkäjä on jalkojen välissä. Nyt puolustautuja siirtää oman vasemman jalkansa tuon hyökkäjän oikean jalan polven kohdalle. Tarttuu kiinni täältä käsistä. Oikaisee vasemman jalan ja työntää samalla kyynän päätteestä. Hyökkäys tulee sieltä. Otetaan tästä tapauksessa oikealla askel eteen. Kädet molemmin käsin torjunta, käännös.